Taivo. Taivo lähtee kokeilemaan ja siihen jää pomppi maahan! Lappalainen Lingman. Tämä akseli lähtee jälleen. Tullaan nopeasti. Lappalainen laukoo ja laukoo pallon verkkoon. Ja nyt rakentuu hyvän näköinen paikka varmasti Lingman. Ja häntä revitään kaksin käsin. Niissillä ei pysy millään mukana. Ja sitten Lingman lähtee kokeilemaan. Hyvä syöttö väli Lingmanille ja Lingman etsii välittömästi Lappalaista. Nyt tulee Nymanille kiire keskitys. Pallo Ivanovski. Ja Rops johtaa. Johtomaalinsa jälkeen. Lingman jälleen erinomainen syöttö Lappalaiselle, joka ehti tähän ensimmäisenä. Lähes identtinen täysosuma. Tämä on tietysti lähes koko pakkansa jo ylös. Taivo keskitys takatolpalle. Se on hyvän näköinen ja siinä on Lingmanin paikka. Ja siinä tulee Ropsin tasoitus. Lingman kuitenkin selvittää tämän ja nyt tulee Joel Mero ja nyt tulee tämän ottelun ensimmäinen varoitus. Tulee boksiin Ivanovski ja nyt on paikka. Ai, mikä Lingmanin kuti. Lucas Lingman antaa sinne sisään tai kiertävänä, sinne menee! Sinne menee, mutta tilanne on paitsi on. Pelaaminen. Ja nyt tulee sitten Lappalainen. Antaa Lingmanille ja Lingman pistää pallon pömpeliin ja näin lepolla yritetään taas. Liputti tuon maalin paitsioksi. Jälleen tulee Lingmanin pallo. Ivanovski! Nyt hakee Lingman hyvin tämän paikan. Ja sitten Lingman kentän pintaan. Tästä lähtee kauden ensimmäinen RoPSin otteluissa vieletty rangaistuspaksu ja Lingman laittaa sen maaliin. Lingman tulee puolustamaan nopeat miehen lähelle. Ja onnistuu riistämään kauniisti pallon Lukas Kaufmanilta. Ja sitten Kaufman rappaa. Roihan Lingman. Lingman se on, joka ampuu ja ampuu pidempään.
menevät TPS:n ajatukset solmuun ja tässä tulee RoPSille vastaiskun paikka. Pallo kokon ulottuville ja Rasmus Holman jaloistaa TPS:n omaan verkkoon.